No niin, katsotaan seuraavaksi sitten näitä koodiesimerkkejä. Mä oon kerännyt tähän nyt muutaman esimerkin. Ja katsotaan nämä läpi. Ja mä ajattelin, että voin jättää teidän kotitehtäväksi, jos haluatte tehdä tuommoisen, joka esimerkiksi etsii kaikki ne, että jos mä kysyn vaikka, että etsi kaikki aat sieltä merkkijonosta, niin miten se tehdään. Mä voin jossain vaiheessa vaikka näyttää se oikea vastauksen, mutta jos haluatte oppia, niin kannattaa tehdä tällaisia pieniä. Se on ihan hyvä esimerkki tehdä. Mut lähdetään tätä kattoon nyt. Eli ensiksi mä alustan kaksi merkkijonoa, Elina ja Petri. Ja sit mä kysyn ton, eli nimi ja nimi kakkonen, niitten muuttujien nimeksi. Ja sit mä kysyn tuolla stringlengillä, niin mä kysyn sitä nimen pituutta. Ja sieltä pitäisi tulla 5 vastauksessa. Sitten tosiaan täytyy muistaa, että siellä lopussa on sitten se lopetusmerkki vielä. Eli se pitää muistaa aina näissä asioissa. Se pitää ottaa huomioon. Eli nyt jos mä tekin sen nyt tänne toiselle näytölle nyt koko ajan, mutta ja nyt se tulostaa meille 5. Eli tämä tallentaa tohon len-muuttujaan, joka on unsigned intti, niin se tallentaa sinne tällä ton pituuden, joka on. No niin, mennään sitten eteenpäin. Ja otetaan tuosta seuraavasta kommentit pois. Ja mennään elikkä mä luon sinne nyt kokonaan uuden merkkijonon. Ja mä luon 2 merkkijonoa, niin sanotun, eli nämä on niinku merkkijonotaulukko, eli mä käytän nyt tällaista merkintää tässä. Tämä on siis sama asia kuin täällä tämä tyyli. Mut mä käytän nyt tässä ihan että sen pystyy tekemään myös tällä lailla. Tuolla tähdellä tohon. Ja mä luon sinne 2 merkkijonoa, eli tällainen niin kuin Source-merkkijono ja sitten Destination-merkkijono, M-jono, ja määrittelen sinne, ja sitten mä tuolla string-copyllä, niin mä tuosta Destination-merkkijonosta kopioin sen tonne Source-merkkijonolle. Sitten lopuksi mä tulostan. Ja tässä tosiaan varovasti, että tässä pitää olla destination kohdepufferi, niin siellä täytyy olla riittävästi tilaa, että se mahtuu sinne. Ja tosiaan niin kuin se, että siellä pitää olla se, ja pitää olla tilaa sille lopetusmerkillekin. Ja katsotaas, ottaisinko mä tämän. No, tämän tulostaa tämän tähän alkuun, niin kyllähän me pärit. Mä en viitti laittaa näitä kommentteja. Elikkä nyt mä tulostan sen destinationin ainoastaan. Ja siellä on. Voisin nyt tietysti tulostaa tuohon vielä tuon sorsenkin, mutta kyllä se siellä alun perin on, ja nyt siis siirretään tuonne. Eli tätä käytetään todella usein, jos halutaan, että muokataan tavallaan sitä, niin kuin, että luodaan se alkuperäinen merkkijono, jota ei muokata, ja sitten otetaan semmoinen apumerkkijono, jota lähdetään muokkaamaan, koska meidän täytyy käyttää tätä tapaa. Me ei voida suoraan niin kuin,
alustaa on merkillä C:ssä. Tai muuttaa siis. Eli me ei voida niin kuin käyttää tätä, että toi destination merkkijono on toi tämä merkkijono, vaan meidän täytyy käyttää tämän string copy -funktion kautta tämä. Eli tätä tulee käytettyä tosi paljon. Tämä on todella tärkeä funktio näiden merkkijonojen käsittelyssä. Ja mennään sitten tuohon katenointiin, eli siellä on kaksi, eli siellä on tuollainen string cutti, ja sitten siellä on se vielä se kehittyneempi versio siitä, eli mä otan tuosta printfl, eli mä luon, tai siis lisään nyt tuolla string cutilla, niin mä luon lisään tuohon nimi ykkösen, eli tuohon Elinan perään, niin tuon Petrin. Ja katsotaan, mitä se tekee. Nyt mä en tulosta mitään. Joo, mä huomasin, että se ei tulosta oikein. Eli toi tulostusrivi on vielä. Ei, mä tulostan kyllä, mutta mä en kääntänyt sitä. Mä ajoin ainoastaan runnappia. Elikkä nyt se lisää, elikkä tossa on toi yhteen ja sitten se laittaa sinne Elina ja Petri. Ja nyt se tosiaan ei tee siihen välilyöntiä. Elikkä jos me halutaan semmonen, niin meidän pitää sitten tehdä kikkailemalla. Mutta niin kuin näin. Ja tää on tosiaan kanssa semmonen, että pitää aina varmuus siitä, että siellä on tilaa, mihinkä me laitetaan. Lähdetään niin kuin katenoimaan, että se ei kirjoita mihinkään muuhun muistipaikkaan. Mutta näin toimii tämä. Ja sitten mä taisin siinä äsken selittää tämän seuraavan pikkusen väärin, eli täällä on tämä kehittyneempi versio, mä otan tämän tästä nyt. Tai no mä jätän senkin muuten tuohon, niin täytyy sitten laittaa, mä otan nyt sen pois. Mun täytyy tämä tulostus sitten hoitaa vielä, tai käyttää siinä useampia muuttujia, niin mä nyt käytän vain yhtä muuttujaa, niin sen takia mä otan ton pois. Eli täällä on tällainen kuin string ncut, jolla mä voin sanoa, täällä viimeinen parametri, että kuinka monta kirjainta mä otan tosta, eli kun mä yhdistän ton nimi ykkösen ja nimi kakkosen, ja se nimenomaan yhdistää sen tohon nimi ykköseen, eli toi nimi ykkönen muuttuu. Toi nimi kakkonen ei muutu, toi nimi ykkönen muuttuu sillä lailla, että se yhdistää ne. Ja nyt kun mä laitan tänne tän numeron, niin se kertoo sen, että kuinka monta kirjainta mä otan tästä nimi kakkosesta. Eli mä otan sinne tulee pet loppuun. Eli mä taisin selittää tämän väärin. Sitten mun selitykset saattoi saada sen kuvan, että siihen se pystyy määrittelemään se, että mistä se alkaa. Mutta tällä mä voin niin kuin määritellä sen, että kuinka monta kirjainta mä haluan tosta nimi kakkosesta lisätä sinne nimi ykkösen perään. Eli katsotaan esimerkkinä se myös. Toimii niin kuin sanoin. Eli tähän jos me nyt mennään laittamaan tänne sitten liikaa, katsotaan mitä tapahtuu. Jos mä laitan tänne vaikka 10, niin se menee varmasti yli, niin katsotaan mitä tapahtuu. Tehdään tämmönen asia tässä niin kuin. Ja niin tosiaan tuohon
String copyhän oli myös saatavilla se mahdollinen, että se funktio, joka katsoi sen, että elikkä tämä näyttäisi ainakin tässä pelittävän. Elikkä se, kun tämä toimii sen takia, että siellä tämän merkkijonon perässä on se lopetusmerkki, se null-merkki, että se merkkijono loppuu, niin tämä toimii käsittääkseni sen takia. Että mut näiden kanssa kannattaa olla oikeasti varovainen. Mä en ihan varmaksi edes pysty tässä nyt sanomaan, ettei se vaan ota sieltä. Ei, kyllä sen pitäisi lopettaa siihen, koska se siinä on se null-merkki. Näin mä kuvittelisin, että tää toimii. Korjatkaa, jos jollain on todella varma tieto tästä, niin korjatkaa, jos olen väärässä, mutta koska tämä Spetri-merkki on lopussa, on se null-merkki siellä lopussa, niin se pitäisi osata lopettaa se siihen. Eli se ei mene siitä yli, vaikka mä ilmoitan tänne ylimenevän. Joo, kyllä näin on. Ja mut näitten kanssa niin kuin varovainen kannattaa olla. Ja sitten mennään elikkä tohon vertailuun, elikkä me vertaillaan kahta merkkijonoa. Elikkä me vertaillaan nimi ykköstä ja nimi kakkosta ja nimi ykköstä. Nämä voi olla jommakumman päin. Elikkä tuolla string CMP:llä me pystytään vertailemaan. Ja nyt kun toi Elina on aakkosissa ennen Petriä, sen takia valittiin tällaisen nimen, niin nyt sen pitäisi tulostaa sieltä ykkönen. Katsotaan, meneekö oikein. Ja äkkiseltään kattoen. Ja mä en vielä... ja taas mä tein sen, että mä oon ajanut sitä. Tai siis kääntänyt sitä. Joo, mutta nyt multa puuttuu rivivaihtomerkki, mutta se ykkönen tulostuu kuitenkin sinne perään. Pitäisi toimia. Laitetaan siihen nyt se rivivaihtomerkki. Toi ajetaan alusta. No niin, nyt se teki sen eri riville. Elikkä nyt kun tää Elina on niinku aakkosissa ennen tätä Petriä, niin se tulostaa ykkösen. Nyt jos mä käännän nämä eri päin, elikkä onnistuisiko se tossa, jos mä muutan niitten... Miksei se onnistu? Nimi ja nimi kakkonen. Niin nyt se tulostaa sieltä... Se tulostaa sieltä sitten miinus ykkösen, koska toi Petri on aakkosissa niin kuin tämän
Elinan jälkeen. Niin nyt se tulostaa miinus ykkösen. Sitten tämä toinen tästä kehittyneempi malli on se, että se ei välitä noista isoista ja pienistä kirjaimista. Mutta sillä on myös toinen tämmöinen, tässä nyt tätä rivinvaihtoja. Joo, on ne rivinvaihdot. Elikkä nyt tämä antaa sen positiivisen luvun, koska toi Elina on tosiaan niin kuin meikäläisen nimeen niin edellä. Niin se on positiivinen se luku, mutta se ei annakaan pelkästään ykköstä ja miinus ykköstä, vaan se katsoo, että kuinka kaukana se on siitä. Elikkä se antaa sellaisen luvun, että mitä kauempana se nimi on niin kuin aakkosjärjestyksessä siitä, kuinka paljon se eroo, niin sitä suurempi luku siitä tulee. Ja jos mä käännän noin eri päin, niin silloin tulee niin kuin miinusmerkkinen. Pitäisikö mun vielä näyttää se, että kaikki varmasti uskoo, että näin on. Eli tolla pystytään myös katsoa se, että kuinka kaukana niin nimet on niin kuin toisistaan. Eli jos mä laitan nimi ykkönen ja nimi kakkonen, ja niin nyt se antaa miinus 11. Äsken se antoi se 11. Elikkä nyt se laittoi väärälle. No niin, elikkä näin. Täällä toisella näytöllä. Meinas unohtaa ottaa sen tuohon oikealle näytölle. Elikkä nyt se toimii niinku näin. Elikkä sillä pystyy niinku katsomaan sen, että kuinka kaukana ne nimet on niinku toisistaan. Ja mutta sittenhän mä muuten äsken, näytinkö mä tässä edellisessä sen, että jos ne on samat, eli jos mä nyt muutan tuohon Petrin tai tähän toiseen Petri, kun on molemmat Petriä, niin se... Mä varmaan katenoin niitä katenoin niitä täällä niin eli se ottaa nyt ne. Joo, eli se muuttaa ne tossa. Mä katsonkin, että tää nyt menee. No tää meni äskenenkin sitten meni pikkusen eri, mutta eli kun mä muutan sen tossa, niin eihän se sitten tuo pois ja tuo pois. Elikkä nyt ne pitäisi olla molemmat Petrejä, ja nyt niille ei niin kuin anneta mitään. Ne ei muutu missään vaiheessa. Katsotaan, mä... Niin, ajan ne näin. Niin nyt ne antaa nollat, koska ne on molemmat Petrejä. Sitten jos mä tehdään sitä nyt vielä niin, että varmasti kyllä se samalla lailla toimii. Jos mä muutan tohon nyt Elinan, se Elina on mun nimeä edellä. Joo, tää oli niin nyt se antaa mulle miinus ykkösen ja miinus 11, koska niin, mutta täällä on nyt eri päin nää. Eli se vertaa tuota nimeä ja tavallaan se, että joo, elikkä jos mä käännän nää nyt toiste päin ja laitan tohon tähän menee kivasti, kun ja nimi kakkonen ja nimi kakkonen, niin nyt se pitäisi ottaa positiivinen luku sieltä, kun niiden järjestys vaihtuu. Joo, elikkä tää perusversio, tää
string CMP, niin se antaa tosiaan ykkösen, miinus ykkösen tai nollan, ja sitten tämä kehittyneempi versio, tämä i tällä perässä, niin se antaa tota nollan tai sitten miinusmerkkisen tai plusmerkkisen luvun, ja se luku on sitä isompi, mitä kauempana se on siitä. Niin nyt jos mä teen tällaisen jutun, että mä laitan ne molemmat Petriksi, niin tota, nyt ensiksi isolla kirjoitettava. Ja tota, niin tässä ne ainakin oppi sen, että nämä katit, niin nämä tota, muuttaa siis oikeasti noita merkkijonoja. Elikkä tota, me tallennetaan, me luodaan uusi merkkijono. Sen takia, että tuossa äsken tuli pikkusen ongelmaa siinä, kun... Elikkä nyt mä luon, että nämä molemmat on petrejä, niin nyt sen pitäisi antaa meille nollat. Elikkä molemmat näistä antaa nollat. Elikkä tämä yksinkertaisempi versio, CMP, niin se antaa tota nollan, kun se on sama se merkkijono. Molemmat merkkijonot on yhtä suuria. Ja toi samalla lailla. Mutta jos mä kirjoitan tänne, että tämä toinen on pienempi kuin tuo toinen, niin tämä perusversio tulostaa mulle miinus ykkösen sen takia, että tämä Petri on tota ennen. Pienet kirjaimet on ensiksi ja sitten tulee isot. Eli se menee nyt ASCII-koodien mukaan. Ja mutta toi i:llä varustettu, toi kehittyneempi, niin se ei ota näistä tota pienistä ja suurista kirjaimista, niin se katsoo niitä ihan samalla lailla. Eli sille nämä merkkijonot on yhtä tai samat, eli se on edelleen nolla. Eli näin toimii tuo pari noista tota funktioista. Ja sitten mennään vielä tohon tota on nämä nyt hetkinen muutankohan. Mä en käytä enää noita, niin mä annan olla nyt nuo tuossa. Niin tota mä teen tässä nyt niinku sen, että mä etsin sieltä sen ensimmäisen merkin siitä merkkijonosta. Ja tuota, eli mä annan tänne tällaisen, kun ohjelmointi on mukavaa. Niin tota lauseen. Ja nyt mä ilmoitan tänne tällä tota, eli se palauttaa ton osoittimen. Ja sitten mun pitää vielä printata nämä. Joo, meinas unohtua. Katsotaan sitten vielä. Täällä on vielä tota, toi viimeinen juttu muuten, mistä mä en puhunut. Mä huomasin sen vasta, että mä tein pieniä valmisteluja tähän toiseen osaan. Mä laitan nämä samaan videoon, niin tässä on sellainen noin puolisen tuntia välissä. Mä kirjoitin vielä tuohon yhden sellaisen esimerkin, mistä mä juuri puhunut siitä funktiosta. Huomasin, että sellainen on ihan käytännöllinen. Niin tota, niin katsotaan, mitä nyt tapahtuu. Elikkä tota, nyt jos mä annan ton lauseen tommosen, mä määrittelen sinne, että se maksimipituus on 100. Varaan se, että se on 100 bufferin sieltä muistista. Ja tota, sit mä alustan sinne sen lauseen, ja sitten mä käytän tollaista osoitinta kuin lock, ja käytän tollaista kuin string chr, ja annan sinne sen lauseen, ja annan sinne on, pienen on, nimenomaan pienen on. En isoa oota, isolla kirjoitettua oota, niin se antaa mulle tuota, tämä. Mä printtaan tämän
tämän osoittimen, niin se palauttaa mulle sen osoitin, sen paikan, missä se on siellä muistissa toi ensimmäinen pieni O siinä lauseessa, että missä se on. Ja tämän avulla mä voin sitten laskea sen osoittimen, se osoittimen paikan miinus se lause, niin mä voin laskea, että kuinka monessa merkki se siinä lauseessa on. Ja 2, 3, 4, 5, 1, 2. Joo. Elikkä se löytää ton kutosen tossa. Joo. Elikkä tää vielä laskee 1, 2, 3, 4, 5, 6. Niin se on jonkun se. Elikkä niin, elikkä se periaatteessa löytää sen kuudennen, eli se pysähtyy tuohon. Se pitäisi vielä, jos muuten se löytää ihan sen niinku elikkä tää jos mä katsotaan nyt vielä, että se toimii. Siinä tää tosiaan menee sen takia nyt pikkusen erinäköiseksi, koska perään tämän vaikka väkisin läpi. Joo, elikkä näin toimii, elikkä se laskee sen mihinkä se hävisi nyt yhtäkkiä tossa. Elikkä se antaa sen paikan sieltä. Nyt jos mä annan sinne jonkun sellaisen merkin, jota ei ole olemassa, niin se tähän tulee silloin null ja se menee tohon. Mä nyt näytän vielä senkin. Kato, mitähän täällä nyt ei ole vaikka. Jiitä ei varmaan ole. Ei on. Mä vittis antaa noita erikoismerkkejä. No y:tä ei varmaan ole. Ainakaan. Että me saatais sen näyttämään sen nulla. Joo. Ja nyt se tulostaa meille, että merkkiä ei löydy ja lähtee tästä pois, että se ei kaada koko homma. No niin. Elikkä näin toimii tämä. Ja sit vielä kaksi. Elikkä mä voin ottaa nyt tuosta sen vaikka olla. Senhän se sieltä löyti. Nyt jos meillä on tällainen sana ja
Eli mä tein tähän nyt vielä tota, mä tein tähän nyt vielä tällaisen lisähomman, eli tällainen kuin tota, string talk, eli tokenizeri. Eli mä pystyn niinku leikkaamaan sitä merkkijonoa. Eli jos mulla on toi lause ohjelmointi on mukavaa, niin jos mä teen tänne tällaisen kuin sana, osoittimen, ja tota, sit mä teen tällä, että mä teen tokenizerin, ja ilmoitan sinne, että mistä merkistä poikki. Nyt jos mä laitan sinne tyhjän merkin, niin se katkaisee sen ensimmäiseen tyhjään merkkiin, eli tohon. Eli tämän pitäisi tulostaa nyt toi ohjelmointi. Ja tota, jos me halutaan tämä koko lause pilkkoa, niin siinä tapauksessa niin se olisi myös kiva sellainen kotitehtävä. Eli silloin pitää jollain for-lauseella esimerkiksi katsoa tai jollain muulla filesilla mukalla. Ei mulla näin äkkiseltään muuta keinoa tuu sille, että meidän täytyy tehdä se käsin. Eli aina tavallaan niin kuin tallentaa se sana niin jonnekin muualle ja katsoa, että tehdä sellaisa uusi sanalista niistä ja jatkaa siitä, mihinkä niin kuin edellinen loppu. Eli se ei ole ihan niin yksinkertainen, mitä se näissä uudemmissa kielissä on. Se pitää käsin sinne tehdä. Samalla lailla kuin tämä, tota, jos me halutaan löytää jokainen merkki, jos me ilmoitetaan vaikka, että mä haluan löytää jokaisen A-kirjaimen jostain isosta pitkästä lauseesta, laskee vaikka ne, montako A-ta siellä on, niin, tota, niin se pitää myös tehdä jollain silmukkarakenteella. Tota, katsotaan, nämä on sellaisia kivoja kotitehtäviä, jos haluatte oppia. Eli jos mä ajan tän nyt, niin tota, eli toi tokenizeri, niin se pitäisi, ja niin kuin näkyy, että se toimii. Eli se tota, lopettaa ensimmäiseen tommoseen merkkiin, ja se loppuu siihen. Mutta jos me halutaan tämmönen ihan tehdä, joka ottaa niin kuin kaikki sanat sieltä, niin silloin meidän täytyy käsin se kirjoittaa. Täällä ei ole mitään valmista juttua siihen. Joo. Eiköhän tämä ole nyt tässä. Ja tota, katsotaan, mitä me seuraavaksi keksitään. Jos mä tota, katsoisin joku kahden merkkijonon kääntämisen tota, tuolla pointerilla taas tein tämmöisen tehtävän tässä. Sellainen huomio, että tämä on tota, jo ennen viime joulua tehty video, eli ennen kuin mulla alkoi tämä sekoilu tämän tietokoneen kanssa ja startup-kuviot, niin tota, mä tein silloin niitä videoita, niin tota, mä oon tehnyt sen. Hiusmuoti on pikkusen erilainen. On mulla jonkin verran vuodessa kasvanut. Niin tota, se on niinku sen aikaisia videoita. Mä löysin sen vanhalta koneelta. Mä olisin sinne tehnyt. Joo. Tai en suoraan sano. Se on joskus, sanotaan, että viime talvena aikaisintaan. Mun mielestä mä tein sen jopa ennen viime joulua. En ole ihan varma, mutta mä löysin sellaisen, että mä oon tehnyt sen. Niin tota, mä laitan, katsotaan se seuraavaksi. Ja tota, sit meillä on vielä, tota, koska se liittyy tähän merkkijonojen käsittelyyn näillä pointtereilla, niin mä ajattelin sen seuraavaksi laittaa siihen. Ja sit meillä on vielä tota, dynaaminen muistihallinta, sitten on enumit,
konstruktit, unionit. Ja kaipa me tiedostoistakin puhutaan jotain. Ja sitten jotain ehkä tällaisia ei varsinaisesti ohjelmointiin, tai C-ohjelmoinnin niin kuin syntaksiin liittyviä asioita, mutta mä ajattelin, että mä käyn nopeasti läpi jonkun makefailin ja tällaiset, niin kuin, miten tehdään projekteja. Voin jonkinnäköisen videon vielä niistäkin tehdä. Se ei varsinaisesti ole kielen syntaksiin liittyvä video, mutta nekin täytyy jollain tavalla käydä, niin mä ajattelin, että mä käyn ne yksinkertaisella videolla. Mutta katsotaan sitä tehtävää ensi kerralla. Ja laittakaa viestiä ja yritän vastata tässä, jos kerkiään. Nyt tuli tosiaan sellainen sopiva seesteinen vaihe, että tässä odotellaan dataa saapuvaksi tuolta maailmalta, niin ei ole niin kuin sillä lailla mitään kiireimmästä tekemistä, niin teen nämä muutaman videon tässä loppuun. Saataan koneenkin toimimaan tänne. Toisen koneen. Joo, mutta jatketaan seuraavalla kerralla. Joo, laittakaa video, viestiä ja mä laitan videota tulemaan. Joo, moi moi!